Eli siis täällä on yö. Ja yö etenee. Ja tässäkö jo sitten on kaljukiiltää. Miks sä niin sanot? Istun täällä. Se minkä takia minä täällä istun? No, se minä asun täällä. Tämä on minun kotini. Minne minä nyt halusin tästä lähteä? Tuossa on niin kuin lähellä ovi, jos mä laitan niin kuin kengät jalkaan ja jotain nallakosta hengarista takki, niin minne mä voin lähteä? No, mitä kun mä lähtee sitten tuosta niin kuin kävelemään? Oh. Se on pitkä matka. Jos mä tästä niin kun lähden niin kun kävelemään, tietenkin mä otan pipon mukaan ja sormikkaat käteen, siis mulla on niin pitkä matka kävellä niin kun tuosta päivystävään sairaalaan ja kertomaan, että millainen hätä mulla on. Siis hätä. Millaisia kauhuhetkiä minä koen täällä omassa yksinäisyydessäni tässä pimeässä huoneessa. Et, ja mitä se nyt auttaa sitten, kun mä lähden tuosta niinku kävelemään niinku valtavan pitkän matkan niinku tuonne päivystävään sairaalaan. Jossa sitten sanotaan mulle, että tiskillä, että me aamulla niin kuin terveysasemalle. Nyt mennään. Istun tässä. Ja en tiedä, kuka sinä olet. Minä olen tässä. Ja minä en tiedä, mitä minulle seuraavaksi tapahtuu. Ja minkä takia? Siis minä istun täällä pimeässä huoneessa, niin kuin näet, yksinäni. Eikä tässä ole mitään järkeä. Tarkoitan, että elämässä ei ole mitään järkeä. Minkä takia minä istun täällä yksinäni? Minkä takia sinä, että... Siis, minkä takia sinä et ole täällä minun kanssani? Että me voisimme niin kuin keskustella niin kuin sivistyneet ihmiset. Minkä takia sinä olet, et ole täällä keskustelemassa minun kanssasi, minun kanssani, niin että me voisimme keskustella niin kuin sivistyneet ihmiset. Ja mistä me voisimme sitten keskustella? Sinusta, minusta. Ei meidän tarvitse keskustella meidän naapurista, vaan meidän pitää keskustella. Mitä? Ensi kevään vaaleista. Meidän pitää niinku keskustella siitä, että mitä on olla ihminen, mikä on ihmisen vastuu ja mikä on... Meidän pitää keskustella siitä, että voimmeko me kaksi. Voimmeko me kaksi löytää niinku yhteyden, sinä ja minä.
Voimmeko me olla sinä ja minä kaksi ihmistä? Voimmeko me tehdä parisuhteen? Anteeksi. Minä olen niin kuin aina kaivannut niin kuin parisuhdetta. Mutta jos sinä et ole ollenkaan kiinnostunut parisuhteesta, niin kenen puheelle minä sitten lähden niin kuin seuraavaksi? Monta elämää on niin rankkaa. No. Mutta täytyy miettiä ja ajatella kaikkea.